Jes. Olis vähän taas unboxattavaa. No niin, tämmönen pieni paketti saapui tuolta Raahesta. Siellä on Arsi, joka on Raahen videokingi. Itse asiassa Raahessa on kyllä aika montakin videokingiä, keisaria ja tota noin, niin diktaattoria, mutta ei sitä enempää ainakaan tässä videossa, ehkä myöhemmin sitten. Mutta tämmönen tuli Arsilta, jumalauta, painaa varmaan 15 kiloa ja arvaa, oliko hirveä urakka raahata se tosta, vaikka tulikin tohon, onneksi tohon lähi-Lidliin, mutta siitä huolimatta oli käsivarset, reenauksesta huolimatta oli kyllä pyrkölle koitoksella, kun tämmösen jötkäleen kanto kotiin. Mitähän tää painaa varmaan? Varmaan vähän vajaa 20 kiloa tai jotain mennä. Minä en osta filmejä kappaleittain, minä ostan niitä kiloittain. Noniin. Mutta nyt on tosiaan iso tarjolla ja sitten on vähän pientäkin tarjolla. Otetaan tää pieni triitti tähän ensin. No niin, Mika sieltä tulee. Ai, No Reason, eli Olaf Ittenbachin filmi, ai. Tää on tietysti Another Worldin julkaisu ja meikäläinen kerää näitä tosiaan Olafin filmejä. Mulla taitaa kyllä kaikki Another Worldin suomalaiset Olafit olla kyllä. En nyt muista just tällä hetkellä paljonko niitä oli, mutta kenties joskus sitten voisi jotain jutella oikein tarkemminkin vähän Olaf Ittenbachista, koska tämä mies tietää kyllä, miten verta roiskutetaan videoissa. Hän on saksalainen mies, että pitkän linjan splatteri, amatööri, kuvaaja. Ja tämä on sen joku elokuva No Reason vuodelta... En nyt näe, tässä ei kannessa ei lue vuotta. Henkilökohtaisesti mä kyllä tykkään enemmän näitä Shot on Sitteo, eli videolle kuvatuista Olafeista, mutta tää näyttää olevan vähän uudempaa matskuja, ne on vähän sellaisia, vähän liian vakavasti tehtyjä, mutta niinku, eiköhän tää ole ihan hyvä, niin jumpta, Olaf, mutta sitten, otetaan sitä arsipaketti auki, perhana. Muuten, tässä vaiheessa kun revin paketti auki, niin pistähän kuule kanava oikein tilaukseen, jos et ole vielä tilannut kanavaa, meinaa. Meitsi aina unboxailee hyviä videosäkkejä sitten. Tää on niinku se mun shtick, mitä mä YouTubessa teen. Noniin. Noniin, katsotaas nyt, mitä Arsi on pistänyt. Siellä on vähän taas akuankkaa. Se aina pistää jostain syystä. Mikä tää juttu Arsi on? Miksi sä pistät aina akuankkoja mulle? Vähän niinku luettavaa vaan. 3.2.2021, melko uutta. Ja sitten täällä on tietysti tuttuun Arsi-tyyliin erotiikan maailma. Erotiikka, extra special, erotiikka John Holmesin kuolin vuoteen. Okei, okay. Top Gunin pornoversio. No niin, tää on semmonen lehti, mitä mä en viitti ehkä nyt tässä unboxausvideossa YouTubeen sen kummemmin avata, mutta alan lehteestä. Täällä on toinenkin vastaava ja tää on semmonen kansi, että en viitti sen enempää revitellä. Ja sitten meillä on Hustlerikin, tää legendaarinen Raakken liekki on siinä kannessa heti. Joo, tämähän on hienoa. Mutta enhän mä nyt tämmösiä filmejä Arsilta tilannut, vaan täältä tuli, oi että, täältä tuli joku spesiaali. Hei, tämähän on, oi, kun on hieno. Miten mä katsoin, että vammas. Lääkäri, ei ollut vammaslääkäri, vaan hammaslääkäri sängyn laidalla. Siinä on kuule alan ohjelmisto oikein aitona suomalaisena julisteena kielletty alle 18-vuotiaalta. Ja tää on toinenkin juliste. Nää on Arsin bonuksia. Tässä on vähän tisut, on tässä raportti kipusiskoista. Nää on näitä alan filmi. Musta Emmanuel. Oi, tässä on oikeasti hyviä julista. Täytyy pistää kyllä sinulle. Kiitos, Arsi. Oi. Mutta nyt päästään siihen itse pääasiaan, mitä miksi näitä tilasin, tai mitä Arsi on lähettänyt. Eli erotiikan maailma jälleen kerran. Kaksi roisua pornola liitettä. Okei. Sitten täällä on jotain pehmusteista, jotain kansia. Joo. Haisaaren aarretta on, rahanvaihtajat, en tiedä yhtään miksi nämä ovat täällä laatikossa, mutta ei kai se nyt niin haittaakaan. Mutta nyt on hieno, oi, videovuokraama.
Elvira plakaatti oikein siisti tässä. Tää tarvii pistää sitten tota lähetyksen taustalle. Tää tulee kyllä oikeesti hyötykäyttö. Ja nyt siinä on taas tuhmaa erotiikan maailmaa. En viitti näyttää kuvaa enempää. Ja tässä on joku, onkohan täällä rahaa tai joku, tässä on kirjekuori, jos se lukee minun nimeni, niin Arsi on varmaan pistänyt 100 lappusia tänne, että kiitos Ville, kun viitsit ottaa minun tuota filmejä vastaan sitten. Täällä 3D-lasit löytyy, Nightmare on Elm Street 3D-lasit, sitten meillä on joku mustanaamiojuttuja, toinen mustanaamiojuttuja, ja lisää mustanaamioja. Nämä on näitä bonuksia, mitä Arsi lupasi sitten, joo. Planet Terror postikortti, ja täällä lukee joku viesti sitten. Kiitokset avustasi. Toivottavasti tykkäät näistä elokuvista yhtä paljon kuin minä. Toivottavasti pääset näillä elokuvilla samanlaisiin fiiliksiin kuin silloin aikoinaan, kun toivoit Kung Fu -juhannusta. Aivan varmasti pääsen. Tämä on taattua, Mr. Arsi. Tämä on niin vitun taattua, ettei voi hyvä tosi ollakaan. Kaikki helvettin tieltä meinaan. Nyt alkaa tää itse unboxaus. Heatseeker, Gary Daniels. Joo. Tää itse asiassa viime paketissa tulikin Arsilta DVD-versio, mutta joo, tää on näköjään hollantilainen kasetti. Ei tää pitänyt olla paketissa mukana, mutta Arsi on pistänyt hyvää bonusta kyllä. Sitten on Mind, Body and Soul, joku erottinen jännäri sitten 80-luvulta. UK-versio näyttäisi olevan tässä. Kyllä, en tiedä tästä mitään, mutta bonuksia boniksi. Curseo Frankenstein. Noni, VHS-kasetti. Tämäkin on varmaan bonuksia, koska tämmöisestäkään meillä ei ole puhua, mutta siinä se on kuule aito alkuperäinen Hammer UK-kasetti. Sitten meillä on The XX Connection. Jaha, jälleen kerran joku. No, takakannessa on taas sitä itse asiaa kyllä, että en viitti sitä lesoilla tässä, mutta tosiaan tässä näkyy olevan Ron Jeremy ja Taija Raeli, siis tää on joku tämmönen Alan filmi. Mutta tää ei oo enää Alan filmi, tää on komedia, Nahkapäät avaruudesta, Monster High, 89 vuodelta. Kun Normedian ensi kerran tapaa tyrmävän kaunin luokkatoverinsa Candace Kanein, on kuin maa pakenisi hänen jalkojensa alta. Niin ei kuitenkaan käy vielä, mutta jos galaksien kammotuin terroristi Harmageddon saa päättää, pian on maapallosta jälleen vaan tomua. Eli komedia, tosiaan tämmönen yliluonnollinen komedia kyllä, joo. En tiedä näistä tekijöistä mitään, en osaa sen enempää sanoa, mutta toi on kyllä juu, hyvä. Hyvältä näyttää humanoidit pelaamassa koripalloa, totta kai, of course. No hirveä määrä kaikkea, mistähän mä aloittaisin. No otetaan nyt näitä tästä ihan päällekkäin. Tääkin, en tiedä, kiitos bonuksesta, Fearless Vampire Killers, löytyyhän minulta suomalainen kasetti, mutta tää ei pitänyt olla täällä, mutta kiitos tästä. Joo, eli joo, UK-kasetti, Roman Polanskin. Mielestäni ei kauhean hauskaista kauhukomediasta. Tietysti saatan olla väärässä kyllä. Olen nähnyt tämän miljoona vuotta sitten tuon Vampire Killersin, mutta niin kuin, joo, en mä. Sitten meillä on, oi ruoska, Showtimein, ei kun tuo Esselten. Mutta täällähän on tuota ruottinkielinen kasetti sisällä ja onko tässä vielä kopiokanne tässä, näyttäisi olevan. Mutta tää oli bonuksia kans. Ja toi mulla löytyykin hyllystä jo. En mä tiedä, mä kyllä sanoin Arsilta, sille mulla löytyy, että en mä tarvi sitä, mutta tää on niinku, tää on näköjään tälle tosi symmetrisesti ladattu täyteen filmejä, joten ymmärrettävä. Sitten juoksuhiekkaa, ei pakuteita, Donald Sutherland ja sitten Tim Matheson. Okei, kiitos, bonus. Sitten on Undefeatable, tämähän on helvetin hauska leffa. Tääkin on bonus, mutta tämähän on Synti ja Rotroki hauskimpia karatefilmejä. Siis tää on uskomaton karatekalkkuna. Tätä ei ole Suomessa ikinä julkaistu ja tää olisi aivan liian väkivaltainen Suomessa julkaista. Eli tässä on tää sarjamurhaaja karate-ekspertti, mikä surmaa naisia karateliikkeillään kyllä. Ja Synti ja Rotrok on kyttä, joka pääsee sen perään. Kattokaa YouTubesta Undefeatable End Fight, niin se on ehkä yksi hauskimmista tappeluista, mitä on ikinä kuvattu. Tässä on kyllä hyvä. Hei, kiitos. Tää kyllä saattaa olla kyllä leikattu tämmönen UK-versio kyllä, mutta niin kun, en tiedä. Täytyy tutustua asiaan. Himon saalistaja. Onneksi se on himon saalistaja eikä jonkun toisen saalistaja, mutta himoa on lupa saalistaa. Sexual Predator 2000 vuodelta.
Egmont Entertainmentin VHS-kasetti. Tää on näköjään 15 ikärajalla, eli tää, se tarkoittaa sitä, että tää on videolain kumoamisen jälkeen sitten julkaistu tämä. Joo, en tiedä tästäkään mitään, mutta hei, se saattaa olla tosi kovaa tavaraa. Mennään vähän nopeammin. Niin kuka on syyllinen Imperial Entertainment ja tämmönen, kuka on syyllinen, en mä tiedä kuka on syyllinen, mutta varmaan joku on syyllinen. Public Access ainakin on tämän leffan nimi sitten tässä. Sitten meillä on toinen Imperial, keisarillista viihdettä. Peto on irti, Citizen X, joo, tämän mä oon joskus nähnytkin, tämä on se neuvostoliittolainen sarjamurha, ja Donald Sutherlandi tässäkin näyttää olevan, ja huom, edelleenkään nämä ei ollut kyllä niitä, mistä me puhuttiin, ja nämä on varmaan bonuksia, että kohta on vasta tulossa ne oikeet jutut. Grove Salvation, helvetin paska filmi. Tässä oliko tässä Erik, ei tässä ei ollut enää Erik Edward Furlongia, vaan tässä on tää joku Erik Mabius. Joo, helvetin paska. Mä en tiedä, itse asiassa sekoitaanko mä nyt tähän kakkoseen, tää on vissiin kolmas osa sitten, no joo, en minä tiedä. No mutta joo, hieno juttu, ei bonus, ei ollut toi oikee pieni. Ja sama tässäkin, Lighthouse, en tiedä. Tää on eräänä yönä, kun sumu on sakeimmillaan vankilalaiva, Hyperion joutuu myrskyn kouriin. Euroopan pelätyn murhamies Leo Rook on vankilalaivassa ja onnistuu karkaamaan. Hän pääsee läheisen saaren Gehenna Rocksin rantaan. Hän tappaa kaksi majakan vartijaa ja sammuttaa majakan. Hyperion ajaa karille ja elonjäänet etsivät turmaa pimeästä majakasta. Siinähän on jännittävän kuuluinen Future-filmin kauhufilmi, majakka. Eli ei pidä sekoittaa siihen uuteen filmiin, siihen mikäs tää oli tää. Missä oli toi Willem Dafoe ja... No, anyway. Meillä lippu helvettiin. Dean Koontzin filmi. Egmont filmiä taas. Mutta tässä on K16 etiketit, joten tämä on siis videolain aikana julkaistu. En oo ikinä kyllä kuullutkaan Intensin nimestä filmistä. Mutta näköjään tässä näyttelee John G. McGinley, mikä näkyy toi kuvakin tossa. Että niinku. Voi olla ihan hyvä kyllä. Sitten meillä on joku nauho tai kanneton kasetti. Rahanvaihtajat 1A. No niin, nyt mä tajuan, siis täällä oli nämä kannet, oli ilmeisesti rahanvaihtajat filmistä nämä kannet. Nää. Joo, eli tää on joku TV-sarja. En mä tiedä Arsi, miksi olet pistänyt tätä mukaan, mutta niinku okei. Ja tässä on näköjään Money Changers, osa 2 on tässä. Helvetti näitä Money Changersia, niin tässä on... Tää on 4 kasettia Money Changersia. No niin, kyllä siellä meinaa raha vaihtuu, kun nää äijät pistää haisemaan kuule. Saatana 4 kasetin edestä vaihdetaan meinaa rahaa niin, että vittu valuutta ainakin pitäisi olla saatana kohdillaan. Niin. Ui, Doc Holliday. Nyt aletaan puhua itse asiaa. Doc Holliday, dappaja lännestä. Eli lännen kuva ja näköjään tää on tätä Warner Home, vähän harvinaisempaa tätä tämmöstä... pilvikantista, miksikä tätä nyt sanois, tämmönen pilvenhattara kantiskanne. Ja aidot Warner Home Videon juliste, tai kuvat tuolla, ja tietysti Made in Germany, Akvan paskala ja nauhaa. Mä aina haukun Akvaa, ja ne, jotka nyt vasta on löytänyt kanavan hetki sitten, niin miksi mä aina haukun Akvaa on se, että niitten kasetit on yleensä semmosia, mikä No niin kuin vanhentuessa ne alkaa niin kuin mureneen, tiedätkö? Et se niin kuin murenee se kasetti ja se suttaa sun kuvapäät. Ja se ei niin kuin tee sillä oikeastaan yhtään mitään. Siis pahimmassa tapauksessa voi olla semmonen tilanne kyllä. Mutta joo. Sitten on. Oi. Patsy Kensit Imperial Entertainment elokuvassa 21. Eli Ventti, se on siinä. Blackjack. En mä tiedä liittyy sitä Blackjackiin yhtään mitään, mutta ui, Patsy Kensit, se on kyllä. Se on kyllä hyvä, tää on niinku niihin aikoihin tehty, kun tuli Lethal Weapon 2, oli just tullut 91, eikös Lethal Weapon 2 ole tullut 90, joten hui, siinä on patsi kyllä. Mel Gibson isku iässään siinä tässä filmissä sitten, joo. Meet Nick Teet, eli en mä niinku tarkoituksella sano tällainen suomalaistaan äänen. Se on vaan jotenkin tämmönen tapa, mikä mun päälle. Mä osaan ääntää kyllä englantia. Midnight Heat.
mutta se on nyt on vaan tapa puhua. Tässä on Brian Bosworth ja sit meillä on Brad Dourif samassa elokuvassa kyllä. Eli Brad Dourif on kova jätkä, mikä muistetaan ehkä parhaimmiten tosta Yksilensi yli käenpesän tai miksei myös Jokin äänenä tosta Child's Playstä. Ja Brian Bosworth ehkä parhaiten muistetaan Stone Cold prätkäjengi elokuvasta. Tätä en oo kyllä nähnyt. Egmontin julkaisuja K16 tarralla varustettuna ja tää on joku luokka on tietysti toiminta ja jotain muistin menetyksessä semmoista. Potkuja näyttäisi olevan takakannessa, joten varmasti ihan laadukasta toimintaviihdettä. Joo. Mr. Video Koy, tätä mulla ei ollut. Arsi kysyi, että haluatko mä tämän pistä vaan. Anna tulla vaan. Do your worst, Arsi. Do your worst. Tätä todella hauskaa, huvittavaa ja kihelmöivää, kutkuttavaa komedia et voi jättää katsomatta. Nauskamaton tähtikaari saa sinut kiemurtelaan naurusta. Näinköhän on sitten. Joo. Mr. Koyn osasto. Mr. Koy on kyllä semmonen, että ne ei kyllä kauhean haluttuja kasetteja, ne on just tämmöstä niinku halpis tämmöstä jätekasettia useimmiten kyllä. Kukaan ei halua. Sitten hei meillä on, oi, Ninja Warrior! Kukas tää on? John Lloydi. Aistin tässä niinku alter ego, eli salanimen kyllä tässä John Lloydissa kyllä. Eli tää on mun tietääkseni, tää on Ninja Warriors, tää on filippiiniläinen ninja-elokuva, tehty samoihin aikoihin kuin toi Ninjas Force. Joo, mun mielestä nää on niinku sisarelokuvia, ja se Ninjas Force on ainakin sika hyvä. Mutta pahitteeksi tää on kyllä, tää on UK-kasetti, joten tää on lähes varmasti leikattu versio, koska UK... tähän aikaan 80-luvulla BBFC todellakaan ei pitänyt heittotähdistä ja nunchakuista ja miekoista ja sen semmoista ninjataidoista elokuvissa. Ja niitä yleensä leikattiin vielä enemmän kuin Suomessa. Big Bet, mikäs tää tämmöinen on? Big Bet, tää on ruottalainen kasetti. Niin, tää oli kans näitä, mitä Arsi kysyi, että pistänkö, niin mä anna tulla vaan. Eli tää on joku komedia, missä on toi. Hei, Bert E. Gordon on tuottanut tän. Jos joku ei tiedä, kuka on Bert E. Gordon, se on myös ohjannut tän, niin Bert E. Gordon on tehnyt näitä kaikkea jättiläismonsterifilmejä, mutta mä vähän epäilen, että tämä ei ole kyllä jättiläismonsterifilmi, mutta on tässä nyt kuitenkin toi Sylvia Kristel Emmanuellesta, joten onhan tavallaan jonkin sortin jättiläismonsteri sitten, kyllä. Erotiikan jättiläismonsteri. Sitten kuoleman sotirivas Oliver Grunier! Eiku Grunier, mä sain aikaisemminkin jostain aikaisemmista videoista sain paskaa siitä, kun äänsin väärin. Oliver Grunier. Mä vannan, että jossain videokannen kasetissa luki tää Grunier, luki sillä lailla niin kuin iillä. Ja siitä se on jäänyt mun mieleen toi Oliver Grunier. Mutta hän on toi semmonen potkunyrkkeilijä, ranskalaissyntyinen ja hän on niin kuin lukemattomissa tämmöisissä filmissä esiintynyt kyllä. Ja ilmeisesti tässä tää on joku äijä, joka tulee, sanotaan, luetaan vähän aikaa. Syrjäinen farmi palaa, sadistiset tappajat murhaavat raasti muut perheenjäsenet, mutta mies onnistuu pahoin loukkaantuneena pakemaan autiomaahan. Viimeisellä voimallaan hän ryömii löytämäänsä luolaan ja menettää tajuntaansa, mutta luolaa hallitsevat salaperäiset voimat. Kun mies herää, hän tuntee haavuinsa parantuneen ja suonissaan virtaavan uutta energiaa. Hän on nyt Savage, menneisyyden kuoleman soturi. Poliisi löytää hänet valtamassa alastomana kaupungin asfalttiviidakossa. Hän on kuin eläin, joka vainoaa vihollisensa. Miljoonan vuosia sitten käyttö taistelun ratkeaa lähitunteen. Menneiden ja aikojen kuoleman sotilaan vastassa on tulevaisuuden tietokoneohjattu paholainen. Noni, nyt on kyllä hyvä filmi, Savage. Se on jännä muuten, että Oliver Grunier näytteli myös niin kuin elokuvassa, jonkin nimi on Savate. Ja sitten se näytteli elokuvassa Savage. Että eikö se on niin kuin voinut varmaan itsekin mennä sekaisin, että hetkinen, mikäs filmi tää ne on? Mä oon niin kuin Savage, Savate, mikä tää niin on oikein? Löytäisikö mä helposti Savaten tohon teillä esitelle? Joo, tossahan se on. Eli tässä on Oliver Grunieri-elokuva Savat. Huomaatte, siellä alhaalla lukee Savat. Ja täällä lukee sitten Savage. Savage ja Savat. Noniin. Mutta ja kummakin on muuten
pääosassa Oliver Grunier ja kummakin on Imperial Entertainment, joten niin kuin, hei, come on. Voisi vaikka luulla, että jollain on vähän ideat ollut lopussa, mutta eipäs mennä nyt ihan noin pitkälle johtopäätöksissä, ei varmastikaan. Mutta se, mihin me mennään, on eteenpäin näissä kaseteissa, nimittäin nyt tulee kovaa tavaraa. Nyt alkaa tää putki, mikä oli mun mielestä ehkä kovinta. Arsi päätti luopua kaappaus merellä ja vaarallisella alueella, mutta mikä näistä tekee spesiaali on se, että oi, nämä on kauppiaskasetteja, mikä parasta. Siinä heti alussa jo lukee, että tämä on sensuroimaton versio. Eli nämä Under Siege ja On Deadly Ground kauppiaskasettit on leikkaamattomia versioita kyllä. Ne menee muuten mutta Seagal-hyllyyn, se ei välttämättä näy ehkä tuon kameralle, mutta mulla on tuossa Seagal-hylly. Sinne menee. Ja lisäksi täällä on kauppiaskasetteja myös. To the Death, joka on Street Night, mikä vissiin oli kans. Oli leikkaamaton tää kauppiaskasetti. Tää pitää vielä varmistaa. En oo ihan varma. Mutta kauppiaskasetti, Street Night, Force on Force. Tää oli vissiin saksi. Tää ei oo kauppiaskasetti. Tää on ihan normaali versio, tää Force on Force. Eli Excessive Forcen jatko-osa. Jos et ole nähnyt Excessive Force, niin se ehkä kannattaa katsoa, jos olet action-filmin ystävä. Mutta sitten To the Death, tää oli kauppiaskasetti ja tää ymmärtääkseni on leikkaa, mutta kyseessä on kaiketi ihan hyvä potkunyrkkeilyelokuva kyllä. Tää pitää katsoa kyllä ihan varmasti ensi tilassa kyllä. Siinä oli kauppiaskasetteja, mutta hei, hold your horses. Vielä löytyy yksi kauppiaskasetti, The Hitman. Tää oli vähän epäselvä, oliks tää saksimaton tää kauppiaskasetti, mutta siinä on kauppiaskasetti. Mä otan selvää tästä, että onko leikkaamaton vai ei. Jossain vaiheessa, kun mä suinkin kerkiä, niin mä aloitan kyllä videohommaa piisaa niinku up the ass, man. Up the fucking ass. Last run, viimeinen tehtävä. Armand Assante, Jürgen Brocknob. Okei, mikäs tää tämmönen vilmiö? En mä tiedä, mutta näyttäis kovasti action-filmi tää Egmont Entertainment, niin hyllyyhän se menee kyllä sitten, ei pyllyy varmasti. Armand Assante on aina kova jätkä. Nyt alkaa mun tila loppuun tästä pöydältä kyllä. Hirvee määrä taas tavaraa. Kolme ninja. Hei Arsi, sun ei pitänyt lähettää tätä. Miksi sä lähetit tämän? Mä niinku haluan, pistä mieluummin. Mä sanoin Arsi, että pistä sittenkin mieluummin tämä. Eli Shannon taistelija, mistä muuten kuun lopussa, kuun viimeinen lauantaina sitten tuhon jälkeen. Eli apocalyptic film ilta. Niin käsitellään muun muassa Shannon taistelijaa, mutta mä sanoin Arsilta, pistäkö mieluummin tämän pahvikoppasen, koska tätä mulla ei oo pahvikoppasena. Mieluummin kuin kolme ninjaa, mutta näköjään Arsi nyt sitten pisti kummakin. No ei ihmekään, että paketti paino niin perhan asti, koska Arsi on pistänyt sieltä niin paljon ilmaista kamaa mukaan, että tää on niinku kilokaupalla tuli matskua sitten jo. Kyllä, sitten on vielä muutama VHS, sitten vielä näytetään muutama DVD, mitä tuolla Blu-ray. Grid Runners, okei, okay, hei, Roger Cormanin New Concorden tuottamaa action-huttua pääosissa Don the Dragon Wilson. Tää on joku tämmönen virtuaalitodellisuus tappelufilmi, kyllä te tiedätte, niistä minä tykkään, että just tämmönen 90-luvun tämmönen niinku tosi trendi oli pistää tämmönen periaatteessa, jos nyt näin voisi sanoa loukkaavasti, mutta B-luokan potkunyrkkeilijä sitten näin tämmösen virtuaalitodellisuuselokuvaan, mikä oli suosittu ja sitten oli tullut Lawnmower Man ja näin, niin se oli helppo sitten pistää, nää pystyi kuvaan studiossa ja pistää vähän green screeniä, niin sieltä kyllä tulee uskomattomia settejä, ja Grid Runners ei ollut kyllä tätä ennestään, joten tää varmaan jossain vaiheessa tulee myöhemmin sitten teidän eteenne ohjelmiston muodossa, en vielä tiedä missä muodossa, mutta varmasti jossain muodossa. Sitten on hei kaksi tupla feature, oi, näitä kumpaakaan ei ollut, kiitos Arsi perkele, oi, alligaattori, siis mulla löytyy kyllä alligaattori, löytyy Eurooppa Vitsiooni versiona. Tää on leikattu, yllättävää kyllä. Kerrankin näin päin, eli siis ennen videolakia julkaistu harvinainen kasetti. Tää on leikattu versio. Tässä on varmaan joku 40 sekuntia saksittu. Mutta sitten tää tosiaan Finkino julkaisema Nordisk videojulkaisu, niin tää on leikkaamaton tää. Ja se muuten lukee tuossa kannessakin heti. Tämmösiä olisi pitänyt enemmänkin näkyä tohon aikaan. Uusinta, leikkaamaton versio. No niin, siinä se kuulitte.
Alligaattori. Tääkin on tämmönen filmi, tää on tullut katsottua vaikka kuinka monta kertaa. Ehkä tää nyt ei ole välttämättä ehkä aikaa kestänyt niin paljon tää Alligaattori, kun on, ei tää nyt välttämättä niin sikakova oo, kun se silloin joskus oli, mutta on se silti aika kova. Ainakin nostalgisesti kyllä. Mutta semmonen Alligaattori, tätä tosi harvoin näkee kyllä missään. No, ei juuri koskaan, mutta siksi mä pyysin Arselta tämän sitten tehtiin kaupat. Ja sitten myös King Kong elää. Tää oli kans semmonen, mitä mulla ei ollut. Sarah Connor näyttelee King Kongin morsianta tässä, eli siis toi Linda Hamilton. Ja John Guillermin on tuottanut, ja tän on ohjannut John Guillermin itse, eli John Guillermin ohjasihan sen 70-luvun King Kongin myös, eli tämä on jatko-osaa sille. Ja tämän on muuten kirjoittanut Ronald Shusett, mikä on myös Alienin kirjoittanut. Ja tähän on tehty efektit, on tehnyt Creatures Created and Constructed by Carlo Rambaldi. Eli siinä on toinen yhtymäkohta Alieniin, eli Alienin tekijä, tämä siis mikä on tehnyt sen niinku mekaniikan siihen alien-nukkeen, tai mikä puku se nyt onkaan, niin se on tehnyt Carlo Rambaldin mekaniikat siihen, niin nyt se on tehnyt tämän kokonaisen King Kong-äijän sitten jo. Varmaan teki muuten siihen kyllä ensimmäisenkin elokuva. Tätä ei ole kyllä miljoonaan vuoteen nähnyt kyllä tätä versioa. Muistaakseni kyllä tämän katto ihan hauska kalkkuna filmi, mutta ei sään mikään niinku tiedätkö välttämättä ehkä paras King Kong elokuva, mutta anyway. Ihan hyvä. Tää muuten kaatuu ihan just tää. Te ette näe, mutta jos se kaatuu, niin kaatuu tää kamerakin sitten. Että toivotaan, että katastrofi ei syty. Heitetään tälle vittu tää laatikko tästä perkele. Saatana. Noniin, sitten tulee hei, jälleen kerran ydintuhon jälkeiseen live-lähetykseen, niin lisää matskua Equalizer 2000. Jos te haluatte valmistautua siihen lähetykseen, niin katsokaa YouTubesta Equalizer 2000 traileri. Se on ihan sika hyvä traileri. Jos te löydätte sen version, mikä on ainakin Junomedian kasetissa, siinä niin kuin on hienosti tämä asettuatu esille. Tämä on Code Redin julkaisu, tätä Roger Gormans Post-Holocaust, Post-Nuke-collectionia. Tätä mulla jostain syystä ei kumma kyllä ollut vielä. Tässä on original Director's Cut-version, on camera interview and writer from Frederick Pileu, brand new master from original 35mm negatives ja hieno kansi, loistava kansi kyllä. Mutta puhutaan tästä lisää sitten siinä live-lähetyksessä. Hei! Texas Chainsaw Massacre. Tää taisi olla viimeinen Texas Chainsaw Massacre. Jos ei nyt sitä uusinta oteta huomioon. Se joku Leatherface 2. Mitä niitä nyt onkaan. Mutta niinku tää on tää remake. Michael Bayn tuottama remake. Tätä mulla ei ollut. Ja siis mä oon nähnyt tän viimeksi elokuvateatterissa. Mä en oo ajattelin, kun mä kattelin sen Texas Chainsaw Massacre 3D. Niin mä ajattelin, että kai tääkin nyt pitää sitten katsoa viimeistään uudestaan. Että siinähän se nyt sitten on, että pitää varmaan tämäkin katsoa. Ja, ei nyt kauhean yleinen Blu-ray tämä ole tämä Texasin moottori. Suomi kansilla on Texasin moottori, saa murhat. Siinä lukee selkeällä suomen kielellä se, että sitä harvemmin näkee kyllä. Joten kiitoksia sinne Raaheen videokunkku. Sitten jälleen kerran vähän harvinaisempaa pahvikoppaa, eli John Miliuksen elokuvaa Villit vuodet. Mä en ole ikinä katsonut tätä, vaikka tää on mun mielestä, mulla on ollut vaikka vuosikausia tää VHS-hyllyssä, mutta mä en oo vaan kerännyt kattoon. Tää on ehkä semmonen aihe, mikä ei välttämättä mua niin kauheasti kiinnosta. Tää on joku vitu surffaus. Nää äijät surffaa, mutta hei, come on. Tässä on helvetin hyvät näyttelijät. Tässä on Jean-Michel Vincent ja sitten William Cutt ja Gary Busey on tässä surffipoikana. Joten ei tää nyt voi olla huono, niin kuin, ei todellakaan. Ja John Miliuksen ohjaama. Ja musiikin vittu Basil Poledouris. Oi. Basil vittu Poledouris. Hei, anna meille Basil. 2.35 widescreen. Ja hei, tämmönen suomeksi on Snapper Kotelo, että tätä ei varmaan ole niin kuin sellainen ei-snapperina Suomessa julkaistu. Siis en mä ainakaan tiedä, että olisi, mutta jos on julkaistu, niin korjaa sitten toki, jos olen väärässä. Sitten meillä on taas Blu-ray, Code Red. Oliko tää, Vinegar Syndrome, ja hei, yllätys, tässä oli Vinegar Syndrome, mitä meikäläisellä ei ollut, mutta Death Machines, ja onpa rajun näköinen kansi. Muistaakseni oon nähnyt tämän, mutta en kyllä muista tästä yhtään mitään, mutta hei, raju kansi, Death Machines ja Vinegar Syndrome,
numero 143, että tää on varmaan jo monta vuotta vanha. Tää on varmaan 2015 tai 2006 vuodelta tää julkaisu kyllä, mutta tää on just tätä mun osastoa tästä kannesta jo päätellen kyllä. Että tämmönen 70-luvun karatefilmi sitten, katsotaan, 76 vuodelta lukee tässä. Joo, kyllä. Karate ja sinkoo näyttää olevan tossa. Ei voi olla parempaa. Ei vittu varmasti, ei varmasti. Ja sitten hei, ensi lauantaina, ei lauantaina, ensi keskiviikkona nyt, 17. päivä, Kurt May Russell, 75 vuotta. Nyt mä oon selvästi, mun ajatukset harhailee jossain ihan muualla, mä pitäis kohta lähteä taas ulos tosta, mutta niin kuin jo. Kurt Russell täyttää 70 vuotta 17.3.2021 ja sen kunniaksi live-lähetys ja yhteiskatselu, katsotaan Kurt Russellin paras ehkä elokuva tai ainakin yksi kolmesta parhaasta elokuvasta Escape from New York suomalaista Blu-rayltä, joten tulehan keskiviikkoiltana sitten paikalle, mutta sitä varten tässä oli yksi Kurt Russellin elokuva, mitä mä en ole ikinä katsonut, se on Autohuijarit, ja tänne on ohjannut Robert Zemeckis, ja tää on vissiin Robert Zemeckiksen eka leffa, ja Bob Galen tuottama, eli samat tyypit, jotka ohjaiset tuottaisi paluu tulevaisuuteen. Mutta tätä en ole ikinä nähnyt, ja tätä mielenkiinnolla kyllä odotan. Tämä on vuodelta 80, ja tässä on asta harvinaisempi Egmont-filmin DVD-julkaisu, että Suomi kansin kyllä, että siinä semmoinen on. Että en ole ikinä nähnyt, mutta kyllä aion sitä ennen katsoa tämän, joten voin antaa tästä sitten mielipiteeni silloin live-lähetyksessä. Että tulkaahan silloin mestoille, kyllä. Hei, siinä oli tämmöiset tällä kertaa. Mitä speedit? Pistä mulle kommenttia, ja jos tykkäsin, niin pistähän tykkäystä. Ja todellakin, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin olisin kiitollinen, jos tilaisit kanavaa ja paina sitä hälytystä, niin sitten tiedät, aina kun tulee uusi video, jos näistä tykkäät sitten. Ja myöskin, kuten nämä henkilöt tässä, mitä täällä ruudun reunassa näitä nimiä scrollaa, niin, he ovat kanavan tukijäseniä, niin paina liity-nappia, jos haluat liittyä tukijäseneksi. Sitä arvostaisin kyllä tosi paljon myöskin, että näet sitten sillä sitten pääset Discord-serverille ja näet jäsenvideoita ja sen semmoista kaikkea kivaa, että kyllä kannattaa ainakin tutustua, miten sinä on. Ja todellakin, niin ei mitään muuta tällä kertaa, että muistahan viettää todella hauskaa loppupäivää sitten, että ja palataan sitten live-lähetyksessä tai seuraavassa videossa. Tulehan kanavalle takaisin, moi! Oi, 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 oi.